Luku 4. Metsä oli samettisen hämärä ja tuoksui paleltuneilta puolukoilta, sateelta ja vihreältä. Kuusten humina oli niin matalan syvää, että tuntui siltä kuin korvat menisivät lukkoon. Tytöt tarttuivat toisiaan kädestä. Heitä vähän pelotti, mutta päättäväisesti he lähtivät oravien perään. Huminan keskeytti äänekäs tilutus. Äiti soittaa, Fanni irvisti ja kaivoi kännykän taskustaan. Moi, hän sanoi. Äiti kysyi, missä Fanni oli. No, karusellipuiston auto on tuossa ihan vieressä, Fanni sanoi. Äiti käski pistää puhelimen takaisin taskuun. Saara huokaisi helpotuksesta. Ei jääty ainakaan vielä kiinni. Oravat pomppivat pitkin polkua. Katso, osoitti Saara polulla näkyviä isoja, syviä painanteita. Ihan kuin jonkun ison olennon jälkiä, sanoi Fanni. Käännytäänkö takaisin, kysyi Saara. Sitten molemmat pudistivat päätään ja lähtivät taas oravien perään. Metsän keskellä oli pieni aukio. Sadepilvet olivat hajaantuneet ja aukiolle tihkui auringon himmeitä säteitä. Näytti kuin kaikki maailman keijut asuisivat juuri täällä. Sammal oli jalan alla pihmeämpää kuin muualla. Ja vielä joulukuussa tuntui kuin hukkien tuoksui. Fanni ja Saara tuijottivat kummissaan seuraavaa näkyä. Oravat nousivat suuren kiven päälle ja alkoivat pyöriä ympyrää. Niiden vauhti yltyi ja molempien oravien päälle alkoi muodostua pieniä kirkkaita säteitä. Niin kirkkaita, että tyttöjen oli pakko sulkea silmänsä. Kun he lopulta uskalsivat raottaa silmiään, oravat olivat poissa ja niiden tilalla seisoi 2 pientä, kuvaamattoman kaunista keijuhaista. Tervetuloa vihreän valon metsään, sanoivat keijut. Meidän nimemme ovat Kaipi ja Nailu. Tosin te olette antaneet meille ihan eri nimet, kun olemme liikkuneet pihoissanne oravina, keijut selittivät. Katsokaas, kun aikuiset ihmiset ovat paljon tottuneempia oraviin kuin keijuihin, jatkoi toinen keiju. Siksi olemme naamioituneet. Saara ja Fanni olivat seisseet jo hetken aikaa hölmistyneinä, silmät pyöreinä tuijottaen. Nyt molemmat nielaisivat ja vilkaisivat toisiaan. Näkivätkö he unta? Viimein Saara kysyi, miksi keijut olivat tuoneet heidät tänne. Me tarvitsemme apua, selitti Kaipi. Meillä on täällä eräs eksynyt olento, jatkoi Nailu. Me tarvitsemme apua sellaisilta ihmisiltä, jotka uskovat keijuihin ja lohikäärmeeseen, kuiskasi Kaipi. Ei lohikäärmeitä ole olemassakaan, vinkaisi Saara. Fanni rapsutti korvaansa ja sanoi miettiväisesti, että oli kyllä kuullut yhdestä lohikäärmeestä äidiltä. Onko se Kätkävaaran lohikäärme, hän kysyi tuijottaen saappaidensa kärkiä. On se, vastasi Nailu.